Sille shieldejä enää tällä mitä mä ammun. Mihin tää meidän portaali vie? Taaksepäin. Taaksepäin aika paljon, joku pisti mut maihin. Ja siellä on 2 sen talon alla. Nokka sen yhä. Nyt loppusta kuulet mulle. Ah, tää on nostettu jo. Jep. Holy fuck. Joo, vittu tää on pieni tää rinku. Nice. Ei sai vielä viimeisen.